Ai meneekö sinne sitten nyt? Ai takareisikö menee Jussi pihalla? Sitten tulee Salo todella kovaa päin Rantalaa. Tulossa isoja minuutteja. Salo ei kyllä, jos tästä pelataan lisää, niin ei pelaa seuraavassa ottelussa. Olisin tällä hetkellä mieluusti Leverkusenissa, mutta koska se ei ole mahdollista, olen erittäin mieluusti tässä Joona Rantalan sekä Niko Salon kanssa. Mun nimi on Jussi Piha ja tämä on Sentteri Show. Hellurei. Tämä on Sentteri Show. Missä sä jo? Mä oon vieläkin täällä Black Boxissa. Mä en ole kerennyt edes kotiin, kun teillä on hirveä hinku päästä nauhoittaa näitä jaksoja saman tien. Mulla on sellainen kysymys heti tähän alkuun, että ootko nyt sillä paikalla, missä sun piti olla, kun edellinen peli, eli kakkospeli loppui, eli jäähyboksissa? No itse asiassa mä oon tässä toimitsijapöydällä, itse asiassa tossa se mun penkki on. Joo. Vieressä, missä mun varmaan kuuluisi olla. Joo, siinä oli aika räikeä korkeamailla, mutta mennään siihen vaikka vähän myöhemmin sitten. Joo. Sä näytät ihan sellaiselta kirjeenvaihtaja reporterilta, joka painaa menee. Kannattaa katsoa kuvan kerran, jos olette pelkässä Spotifyssa. Joo, mä oon Senttereiden kirjeenvaihtaja. Suorana Black Boxista taistelu on tauonnut ja Classic otti tiukan 4-3 voiton ja Oilers meni sarjassa 2-0 johtoon. Ylellä luki, että Oilers johtaa. Luki? Joo. No niin. Siihen mäkin näin jonkun kommentin. No, se sattuu ja tapahtuu. Mutta kiitos reporterille ja että netti toimii. Ihan heti tämä lähetys ei alkanut taas putkeen, mutta toivotaan, että se toimii tämän nauhoituksen ajan. Ei. Mennään tuossa myöhemmin tiukasti kiinni playoffeihin naisten ja miesten osalta ja loppuu kuulia kysymyksiä, mutta nyt tähän alkuun niin palautteita satelee. Kiitokset niistä. Onko teille tullut vielä matkan varrella halleilla tai muualta palautteita? Mulla on itsellä muutama mielenkiintoinen paikka, missä mä oon saanut palautetta ainakin. Tulee. Ainakin mulle tulee siis melkein aina, kun on hallilla tai jossain pyörii, niin tulee aina. Se on niin kuin ensin, että hyvä peli. Ja sitten, teillä on muuten podcast, niin on kuunnellut. Ja joku sanoi, että 2 podcastia, mitä kuuntelee, on Kalju Corner ja sitten Sentteri Show. Että niin kuin, ei ole muita podcasteja, mitä kuuntelee. Joo, yleensä vastustajista on hallilla jotkut toimihenkilöt tai pelaajat kehunut, mutta Oilers ei ole kyllä kehunut yhtään, ei maininnutkaan asiasta. Niitä ei varmaan, ne ei katso meidän show. Onko tullut rottamaisia herrasmieshuutoja? Ei ole niitäkään tullut. Okei. Oilersin jätkä Tuomalla kelkassa, ei kuuntele. Niin on. Varmaan. Ja mulla oli kans tulee paljon ja ollut mukavia keskusteluja siellä täällä ihmisten kanssa, mutta oli mielenkiintoista, kun tuossa valmentelen niin ottelusarjojen ennen kuin kätellään ja toivotetaan tsempit sarjaan, niin siinä tuli kesken kaiken, niin tuli, että teillä on hyvä show, niin sanotaan, että vähän hämmennyin. Oli vähän itsekin vaan, että tsemi-peli ja pidetään hauskaa ja tyyppistä, ja sitten yhtäkkiä tuli nopea mun mielestä alku, että niin tsemi-sarjaa, ja sitten kun oltiin vähän niin kuin menossa ohi siitä, niin että teillä on hyvä podcast. Kiitos, ja oli hauska tilanne. Viime jaksoon saatiin vahvistus, puhuttiin viime jaksossa Savosen neulasta ja kuviosta, mikä happee sarjassa silloin 2014, ja jäi vähän ilmoille, että mistä ollaan Savosen kanssa taisteltu, että syötinkö mä väärin, ja oliko tuolla Savosella neula mailaa, niin viesti tuli suoraan herralta itseltään, niin luen sen tässä, niin saadaan vahvistustarinaan, ja Luukon mailalla koitin sen tehdä, ja syöttöhän oli hyvä, olisin tarvinnut sen metrin väärään paikkaan, kun Luukon maila oli 1,5 metriä liian pitkä, niin en saanut sitä palloa jäämään, kun nousi tuppiin melkein ottaan. Ja parastahan koko tarinassa oli, kun Happea teki samalla kuviolla meitä vastaan YV-maalin tyyliin seuraavana vuonna. Niko Ilmonen paino neulasta maaliin. Jaa, että ne oli ottanut niinku mallin siitä ja painanut saman kuvion. Joo, en löytänyt peliä. Mutta olihan toi Jussi sun syötön vika sit, jos sä et huomioinut sitä mailan pituutta. Mutta eikö Lese just sanonut tossa, että ei ollut syötön vika, vaan Luukon mailan vika? Niin. No, mutta on syöttäjän vastuulla tunnistaa, mihin se laittaa maalintekijälle pallon maaliin. Ei tässä saada vieläkään ratkaisua. Maalintekijän vastuu ottaa semmoinen maila, millä voi veivin tehdä. Niin, jos on itse liian lyhyt ja sitten ottaa 2-metrisen pelaajan mailan käteen, niin on siinä vähän eroa. En tiedä, tämä jää ratkaisemattomuus edelleen. Joo. Jäädään pohtimaan. Ja toiset terkut, Miami, legendaarinen Asser laittoi terveisiä Miamista, ja siellä oli kohtuullinen keli, ja sentterit pyöri
taustalla, Joo, niin se- rupesin miettimään, että se oli hyvä. onko Hasseri meidän kaukasi kuuntelija. Jos joku on kuunnellut jossain kauempaa, niin pistäkää infoa. Itse mua nauratti se, kun mä heräsin aamulle, sitten oli yöllä tullut, niin kuin Astrika ei hirveän usein kuitenkaan mulle laita viestiä, niin sitten oli Instagramissa tullut videosta, mä että no nyt voi olla sitten ihan mitä vaan, ja avasin siinä, ja sitten siinä oli se, että olisin mieluummin Miami Beachillä, mutta nyt joudun olemaan Centerit showssa, ja sitten se laittaa sen puhelimen, missä se Centerit pyörii, laittaa siihen aurinkotuoliin ja katsoo sitä aurinkoa, niin kyllä nauratti. Ai että. Joo. Kyllä. kelpaa. Joo, siinä on hieno mies ja tosiaan niin kuin Joona sanoi, niin videolla olisi voinut kyllä olla ihan mitä muuta, vaan että oli suht maltillinen video vielä Asserilta. Mutta vaikutti siltä, että Asseri pysyy ainakin hereillä, toisin kuin meikäläisen coachikollegani, jotka some on seurannut tai mun Instagramia, niin vedettiin tosiaan Oulun reissua, niin coachikollega painoi siinä rehdisti 2 kertaa itse asiassa vielä, ja tokalla kerralla vasta mä sain infon tästä, että sentterit toimii hyvin unilääkkeenä, mutta unihan on tärkeä asia ihmiselle, niin ollaan tyytyväisiä, jos joku meidän kautta saa nukkumatin. Itse asiassa mullekin on tullut palaute, että laittaa niinku 15 minuuttia ton uniajastuksen Spotifysta ja laittaa sentterit pyöriin, niin joka kerta on nukahtanut siihen partin sisällä, että ei ole niinku, jos uniongelmia, niin pistäkää Nyt ne pyöriin vaan. nuuhkasut voimakkaammalle, niin sitten alkaa jengi heräilee. Kyllä. Totta. Yes. Ja otetaan vielä tuosta kiinni, silloin aikaisemmin oli vähän vääntöä ja tuli palautetta tuosta meikäläisen töpistä lausua Taipalsaari jakson lopussa, niin nyt on tullut toinen töppäys ilmeisesti meiltä ja toivottavasti huomioon, että Tuomo Reposen nimihän me saatiin väärin siihen toissa jaksoon ja mä oon nyt VAR-tarkistusta tehnyt siitä tilanteesta ja äänestämään saa ihan selville, että onko sanonko Tuomo vai Tuoma, mutta ainakin se voidaan hyväksyä, että tekstissä lukee Tuoma, jonka on kääntäjä robotti todennäköisesti tehnyt, mutta ei ole tarkistettu ja tässä on oikeastaan 2 vaihtoehtoa, mihin asiaan suhtautuu, että joko ottaa palautteen ja ehkä tällaisen opin, niin kun oppina nostaa käden virheen merkiksi ja pyytää anteeksi, tai sitten pahoittaa mielensä ja hyökkää vastaan. Ja ehkä tässä ainakin itse on ajatellut, että paras tapa toimia, niin lähtee ehdottomasti jälkimmäisellä. Eli pahoittanut mielensä tästä ja hyökätään vastaan. Ja asetta mulle vielä vastahyökkäykseen. Että mä oon nyt Pitkäseltä katsonut 3 viimeisintä MM-matsia, missä on ollut mukana. Ja Reposelta mä oon katsonut pari lätkäliigapeliä, mitä se on selostanut, ja muutama F-liigamatsia ja yrittänyt löytää sieltä virheitä, mutta ei ole saakeli tehnyt kummankaan yhdessäkään matsissa vielä virhettä, mutta mä jatkan. En nuku ennen kuin mä löydän jonkun virheen ja hyökkään vastapalloa. Mutta niissähän löysi Yleltä virheen, niin voisiko sen laittaa Pitkäsen piikkiin? No, oliko se Pitkäsen kirjoittama? Se voi olla. Se voi olla. Niin, sitä pitää mun tarkistaa. Kyllä. Tarkistapa saman tien. Kyllä. No, hyvä, että oikeat puhetyön ammattilaiset opettaa meitä ja korjailee virheitä, niin ehkä me saadaan joskus asiat oikein. Ei, kyllä noin media-ammattilaiset selkeästi maalittaa meitä ja yrittää saada niin meidän showta nurin. Mutta siinä voi olla, että he kokee, että tämä oli iso kilpailu, että tässä on kuitenkin 3 aikaa niin suustaa hyvää ukkoa, että ne niin kokee, että tässä voi olla. Että, niin, kukaan ei katso niiden uutisia enää. Kun ne. Kaikki tulee täältä. Ja mä sanoin, että kun me ei lyötä siihen selostaa yhtäkään matsia tai vetää studioon, niin kun ne vetää livenä, niin meillä olisi kaikilla kakkapöksyssä ja jokainen olisi ihan hiljaa siinä kohtaa. Että... Mä ainakin voin pysyä kentällä vielä. Joo, kunnia jätkille sinne. Semmoinen nosto ehkä vielä junioripeleistä ja myös liigapeleihin verrattuna. Niin tuntuu, että ainakin junnupeleissä väkeä tietenkään aina ei ihan niin paljon kuin liigapeliä, vaikka finaaleissa nyt on sitäkin ollut, mutta meininki on ollut ihan jäätävä tuolla junioripeleissä. Ja tuli semmoinen niin kuin mieleen itsellä, että siellä kun ne kaverit tulee sitten tässä keväällä messiin, sitten se tunneside on sinne frendeihin, ehkä oman seuran muut junioripelaajat ja sitten vanhemmat, niin se meininki on aika kova verrattuna taas sitten ehkä liigajengeissä. Tietyllä tavalla sitä määrää voi olla enemmän, mutta sitten onko meillä vielä lajissa niin iso sitä tunnesidettä. Mutta nyt on toki keväällä näkynyt samaa sitten liigapeleissä, niin tosta propsit junioripeleihin, missä on ollut itse mukana. Ja miten Joona, pronssipeli sielläkin näytti olevan aika hyvää hulapaloota, niin pitikö paikkansa vai näyttikö videot vaan hyviltä? Joo, kyllä piti paikkaansa. Oli niin varmaan kauden silleen niin kuin hyvä meininkisin peli, että siellä oli Heimon pari bussilastillista tullut jengiä kattoa ja tuntuu, että yläkatsomo Raholasta tippuu, kun ne siellä huusi ja hyppi ja ei tullut alas, mutta hyvä meininki oli kyllä, että siellä oli tosi tärkeä meillekin siihen pronssipeliin, että sitten oli jo hyvä meininki hallissa, niin tai vähän sai sytyttyä sitä kautta. Kyllä. Mites niissä teidän peleissä, niin toi boksi, missä nyt meidän kirjeenvaihtajana toimit, niin sehän on niin kuin akustiikaltaan ja ääniltään semmoinen, että siellähän on magea meininki, niin miten on ollut nyt esimerkiksi
eilisessä pelissä ja sitten myös jos vertaat vaikka Tapiolaa ja muuta, niin millainen meininki on nyt finaaleissa näyttänyt ainakin, että on ollut karnevaalitunnelmaa. Joo, hyvä finaalipöhinä ollut molemmissa peleissä, mutta vielä vähän myös kuitenkin semmoinen odottava, että ei ole vielä ihan lähtenyt semmoiseen ihan railakkaaseen karnevaalitunnelmaan, mutta kuitenkin ollut siistit 2 peliä ja ainakin tuolla vähän jänskättää, miten sitten sinne jäähalleihin saadaan sama tunnelma, että nyt ollaan 2 pelissä hyvä näissä meidän omissa kotipeleissä. Joo, toihan se 2-piippunen asia. Voidaan mennä kohta tuohon, kun mennään sitten finaalisarjaan ja siihen, että miten se jatkuu ja mahdollisesti tosiaan noihin peleihin jäähalliin, niin 2-piippunen asia ehkä jo tässä kohtaa todettakoon. Niin, jos katsoo vaikka just Blackboxia ja Tapiola-halliin, nehän molemmat ihan loistavia, kun ne saadaan niin kuin täyteen. Ja nyt puhutaan ehkä turva-alueista, vaan siitä yleisestä ja tunnelmasta ja muuten siitä meiningistä, niin se tuntuu niin kuin tiiviiltä ja se tyyli plus miinus 1000 katsojaa, niin tekee jo ihan mielettömän fiiliksen sinne halliin, mutta sitten toi sama määrä, mitkä nyt on ollut vaikka noissa matseissa, niin se kun viedään sitten on se Nordicselle tai johonkin muualle, niin se ei ihan sama enää se meininki ole, että se katoo, että tuossa on 2-piippunen asia, että miten sitten näitä halliratkaisuja tehdään. Jep. Kyllä. Tuleeko mieleen jotain muuta tässä alkuvaiheessa vai hyökätäänkö F-liiga-katsaukseen? Hyökkäykseen. Jes. Lähdetään Niko Salon lanseeraamaan fatsaukseen ja otetaan ensimmäisenä kiinni naisten finaaliin. Siellä on taistelut tauonnut ja Turku mestaruus. Mitä ajatuksia finaalisarjasta? Me ennakoitiin tasasta matsia ja vähän puhuttiin, että Tepsi viime vuoden kokemus, tuleeko se näkyä tässä finaalisarjassa? Klassikko on ollut hyvässä lennossa läpi kauden ja nyt lopulta Tepsi vei mestaruuden, niin mitä ajatuksia? No, eikö 4-2 sarja päättynyt? Niin kyllähän se silleen, toki joo tiukka sarja, mutta sitten kuitenkin niin kyllä se selkeä voittaja on löytynyt. Ja sen huomioon, minkä tein viimeistä pelistä, niin taisi olla Turussa ihan aika hyvin jengiä naisten viimeisessä finaalissa. Niin sielläkin on ollut ilmeisesti sähly sitten tällaista pöhinää havattavissa. Joo, kyllähän Klassikin naiset paransi viime keväästä paljon ja oli tiukempi vastus TPS:lle, mutta kyllä silti ilmeisesti TPS niitä pelejä hallitsi ja sitten toi Klassikin toinenkin pelin voitto tuli vähän varkain sillä huikealla nousulla pelin lopussa että mutta muuten kyllä Tepsi noita pelejä johti pääosin sitä tokaa peliä lukuun ottamatta, niin kyllä Tepsi mestaruutensa ansaitsi tästä sarjasta. Kyllä, joo, kyllähän tuossa aina tuommoinen sarja kun vedetään, niin voittaja löytyy ja siinä on vaikea sitä räntää kääntämään ja oli kyllä Klassikilta huikea se nousu vähän, jos miehissä oli inkkareilla hieno nousu, niin Klassikin naisten nousu oli kyllä huikea kans Turussa ja niin varmaan just vähän semmoinen sarja, että olisi tarvinnut päästä Klassikkikin useammin johtoasemaan viemään peliä, että sitten Tepsi ehkä rutiini sitten siinä rupesi näkymään ja tässä kohtaa, mutta Klassikilla siellä taas aikaisemmin naisissa on ollut vahvaa tekemistä ja sitten on käynyt tuloksellisesti vähän alempana ja nyt on taas löytynyt uusi taso tuolta kärjestä ja prosessi menee eteenpäin, niin sinne onnittelut hopeasta ja Juho Syväselle tsemppiä ensi kauteen ja sitten päävalkkuna ja Japi Rinteelle huilia sitten valkkuhommista ymmärtääkseni hyvää duunia tehnyt ja Tepsillä onnittelut senttereiltä mestaruudesta sinne, niin Mulla on semmoinen nosto vielä tuohon naisten finaalisarjaan, että monta kautta putkeen Juho Syvänen on ollut finaaleissa, miehistä tai naisissa. Aika monta. Aika monta. Onko 10? Ei ole kaukana oikeasti. Hei. Se oli muuten munkaan tuolla A-junnankin finaalissa ennen kuin miehet oli ekaa kertaa. 2015 voitettiin Aan kulta Syväsen kanssa. Joo. Ja 2014 on ollut vielä Klassikin miehet finaalissa. Onko Syvänen ollut silloinkin jo mukana? On nyt varmaan. On. Sitten sillä on 10 vuotta. Uskomaton. Sitten on 10 vuoden finaaliputki. Joo. En tiedä kuunteleeko herra, mutta laita viestiä, jos kuuntelet, niin varmista tarina. Tai jotain varmaan helposti tarkistettavissakin meilläkin, mutta kyllä. Laitetaan tarkisteltu. Mutta Tepsi, onnittelut ja mennään siitä eteenpäin ja siirrytään miesten F-liigan puolelle. Ja
tätä nauhoittaessa, tai viime jaksoa nauhoittaessa, niin me oltiin Espoo-sarjassa, ennakoitiin Game 7, siellä oli aika huikeat vaiheet siinä kohtaa, ja sitten hieno Game 7 Tapiolassa, niin mitäs siitä matsista Joona muistaa? Eetu Nykäsen 2 maalia ja se toinen lämäri varsinkin, niin se oli aika moni laukaus. Mä luulin, että tuntunut aika hyvälle, kun sieltä poikkeri tullut ja päässyt ihan sydämensä kyllyydestä tälläämään siihen. Ja sitten kun vielä näkee, että menee siihen etukulmaan, niin feikkaa, että on aika hyvälle maistunut. Ja ehkä sellainen peli just, mitä niinku, ehkä itse niinku ennakoi vähän myös siitä, että tulee tollainen vähän maalisempi. Aika varovainen oli oma fiilis, että oli se niinku varsinkin pelin alku ja se ja sitten tollainen. Kuitenkin suht selkeä sitten loppujen lopuksi, niin Oilersille voitto siitä. Joo, paljon virheitä välteltiin siinä pelissä. Panokset oli tosi kovat. Meininkihän oli ihan mieletön siinä pelissä. Ihan aisti ruudun lähetyksestä asti. Ja nyt Oilers onnistui pitämään sen johtoasemansa siinä lopussa, että pakko oli peli loppuun asti katsoa, mutta ei päässyt tällä kertaa inkkarit nyt maaleja tekemään siinä. Ei mennyt, niin siinä edellisessä pelissä laitan telkkarin kiinni siinä jossain vaiheessa, mutta nyt ei kyllä mennyt telkkarin kiinni. Sen opetuksen oli Indians tehnyt, että kannattaa pelin loppuun asti katsoa. Jep. Kyllä. Joo, ei tässä meidän lajissa ehkä kannata hirveän herkästi lähteä hallista menettämään, että kiinni, että aina voi sattua ja tapahtuu isojakin nousuja. Ja se jäi mieleen muistaakseni Joona silloin linjassa, että kaikki Oilersin loukkijätkät ja muut on Askissa Game 7 ja aika lähelle taisi olla. Jos en ihan väärin muista, niin oliko Markkola out siitä pois. Pelistä. Muut taisi olla näistä kärkijätkistä Askissa ja näinhän se yleensä menee, että sitten kertoo siitä, että siellä on jonkunlaista loukkia, mutta sitten on sellaista, että sit kun on pakko hyppää Askiin, niin sitten pystyy kuitenkin pelaamaan ja todellista tilaahan me nyt ei sitten tiedetä, kun ehkä kauden jälkeen jos joku niistä jotain kertoo, mutta oli kyllä huikea meininki ja toi, mihin aikaisemminkin viittasin, niin Tapiola hallissa aika hieno tunnelma ja niin varmasti aika isoja noiden matsien välillä, kun tässä perattiin teidän paikallisvääntöä, niin samassa Espoossa, niin just Nykäiset ja kumppanit, niin siellä on kuitenkin vaihdettu joukkue tai seuraa, ja siellä on ollut kuitenkin kiihkeä asetelma pitkään ja näitä pelejä, ja että oliko se inkkareiden paikka nyt voittaa jo ottelusarja niin Oilersia vastaan, mutta ei ihan vielä tiukaksi tekijä kokonaisuudessaan, niin aika magea, ja oliko Reponen, joka jossain kohtaa nostikin tuonne noita tilastoja, kun pitää itse, kun niitä ei välttämättä ihan hirveän helposti muualta löydy, niin nosti sitä, että ei 0-3 asetelmista tarvittu ihan hirveästi nousta takaisin ohi. Ja siihenkin nähdään, jos on aika historiallinen paikka inkkareilla nousta. Mutta Oilers siitä jatkoa. Tuleeko muuta vielä mieleen 7. pelistä? Ei, kyllä se on vähän unohdettu tässä jo, että on menty eteenpäin kyllä. Joo, mennään lähemmäs nykyhetkeä kohta ja otetaan pronssipelin kautta finaaleihin, mutta sitä ennen otetaan tässä kohtaa lyhyt tauko. Jep. Ja seuraavaksi otetaan kaupallista tiedotetta. Ollaan erittäin iloisia, kun voidaan kertoa senttereiden toisesta kumppanista. Suomalainen Slap Shooter salibändi varustemerkki lähtenyt meidän matkaan loppukevään ajaksi ja ollaan siitä erittäin iloisia. Kyllä. Eli Slap Shooter tarjoaa tarkkuustauluja, laukaisualustoja, salibändiharjoittelua, omatoimiharjoittelua. Aivan loistavaa, että lähti meidän mukaan. Ja oispa sitä itselläkin ollut nuorena tämmöisiä. Targetteja ja laukaisualustoja ulkona, niin olisi varmaan lähtenyt laukaus vähän paremmin itselle. Mä voin kertoa, mulla on ollut, silloin kun mä oon ollut nuori, niin mulla on aina ollut laukaisualusta, mistä mä oon päässyt omaa vetoa harjoittelemaan. Sitten mulla on itse asiassa ollut kaikkia tollaisia, ei ole noin hienoja targetteja ollut, mutta on ollut niinku sit maalit mihin vedellä. Niin kyllä mä luulen, että sillä on jotain vaikutusta siihen, että se veto nykyäänkin lähtee. No varmasti. Itse on raapinut asfaltilla kuitenkin nuoruudella. Joo, ei se ei toimi. Se ei toimi. Asfaltilla pelatessa tulee hyvät kädet, on hyvä olla erilaisia alustoja, mutta se vetämiseen, niin tuossa meilläkin pihalla lähinnä hiekkaan, niin siihen tarvii se vetoalustan. Ja yhteistyö kunniaksi, niin tässä kohtaa sanoin jo, niin koodilla sentterit, niin slapshooter.fi verkkokaupasta, niin -15% kaikista tuotteista, niin hyökätkää sinne. Ja meillä tämmöinen, jos ihmettelette, miksi on kulunut, niin ollut jo viime kesästä asti
tällaiset käytössä. Ja se, miksi itse tykkään, niin laitettiin nämä nytten jo tuohon ulosmaaleihin kiinni, niin semmoista materiaalia, että nämä voi jättää tuonne ulos ja pysyy hyvin kiinni maali yläpesissä, eikä mene sitten sateessa tai muussa niin rikki tai tarvitse kannella sisään. Ja niin itsellä on tältä keväältä jo voitto ja tappio vetoskaboissa muksuja vastaan, niin vanhinta tytärtä vastaan hävisin ja nuoremmalle. No meillä on Poitsunkaan sillä, että se aina vaihtelee, että jos mä vetelen rystyllä tai yhdellä kädellä, niin sitten sanoo, vetele täysillä, ja sitten jos vetelen täysillä ja osuu, niin sitten vaihtaa sääntöjä ja tällä vetele täysiä. Vähän menee vielä sen mukaan, että miten hän haluaa päättää säännöistä. Mutta kyllä se on Slap Shooter sivulle, ja mä laittaisin ostoslistan sieltä yhdet targetit ja vetoalusta, niin lähtee he vedot, ja sitten niitä käsi voi käydä sieltä vähän asfaltin reenailemaan, mutta kyllä vedot pitää tuosta alustan totta. Kyllä. Ja hei, kaikki valmistetaan Suomessa, se on hienoa. Se on Suomessa tehty. slapshooter.fi, sinne ja töräyttäkää Joonan ostoslista ja sieltä koodilla sentterit, niin saat -15 kaikista tuotteista. Ollaan iloisia, että saatiin Slap Shooter meidän messiin mukaan. Kiitos. Yeah. Matka jatkuu vielä hetkeksi menneisyyteen. Mennään miesten pronssipeliin ja sieltä Nokian KRPlle pronssiset mitallit, mutta mennään eka tuohon viime jaksossa. Joona, sulla oli aika iso alihenki päällä ymmärrettävistä syistä. Olitte just tippunut Klassikille välierissä ja edes oli pronssimatsi. Silloin ei ihan hirveät hurraa-huutoja ja valmisteluja. Sulla oli ajatusta vielä pronssipelissä, mutta minkälaiset oli fiilikset sitten matka sinne pronssipeliin ja minkälaisen latingin saitte ja joudutteko tekemään siihen työtä vai annatteko sen tulla sieltä vähän niin kuin itsestään? No joo, ei ollut helppo nyt tälleen, ja sitten vielä nyt voitettiin se, niin pystyi myöntämään sen, että oli tosi vaikea, ja se mitä viikon verran siinä niin kuin odoteltiin, niin se oli ihan sellaista löysässä hirressä olemista, että niin kuin tuntui, että kausi on ihan loppu, ja niin kuin jossain siinä, oliko peli nyt sitten sunnuntaina, niin jos jossain perjantaina lauantaina, niin siis tuntui, että, että kausi on ollut 2 viikkoa ohi. Että ei ollut yhtään enää tatsia, ei ollut peli fiilistä ja oli aivan sellainen fiilis, että nyt voisi aloittaa vaan fysiikkareenaamisen kohta ja mennä uuteen kauteen. Et ei tuntunut enää, että on pelejä käynnissä, mutta sitten lauantaina reeneissä niin puhuttiin kyllä aika isostikin siitä jätkien kanssa just, että tämä on tilanne ja tähän ollaan itsemme pelattu ja se on yksi peli ja siinä on kuitenkin aika iso ero sitten, että häviääkö sen vai voittaako sen pronssipelin sen illan ja siihen fiilikseen, mikä sitten siitä jää, niin ei ole helppo ladata, mutta kyllä me nyt siinä ainakin jotenkin onnistuttiin, että pystyttiin se peli voittaa. Kyllä. Joo, ja varmaan helpottaa tietenkään se, että oli hallismeininki ja oli karedefaneja ja muita niin tullut sinne vielä, että oli meininki, niin siinä yleisurheilija sitten syttyy ainakin sopivalla tavalla. Mulla ainakin Henkko kävi silleen, että eka erä oli ihan ohi, että ei silleen, tai ei nyt ihan ohi, mutta ei vaan löytänyt sellaista pelihurmosta ja sellaista fiilistä, mutta sitten just toiseen erään se peli alkoi vähän viemään mennessään, kun me oltikin häviöllä sit siinä ja fanit huutaa siellä ja oli oikeasti hyvä meininki, niin sitten tuli vähän se semmoinen pelaaminen vaan iski siinä, että ei enää muistanut, että mistä pelataan, vaan se oli vaan peliä ja sitten se lähti viemään. Joo, kyllä se sun tuuletuksestakin huomasi, kun teit sen voittomaalin, niin kyllähän se maistuu. Kyllä. Ja on se siis ihan täysin eri fiilis tavallaan siinä, että hävikkö sä vaan, koska jos se häviää, niin voisin kuvitella, että on ei ole kiva. Just näin. Nämä on kaksipiippuisia asioita, että just tuo pronssipeli ja se fiilis. Nyt puhutaan taas sitten, että aikuisten maailmasta ja jonnekin hetken pelannut ja tavoitteet on ollut vaan siellä mestaruudessa, niin sitten sen takia tässä puhutaan, että on haistava ehkä valmistautua siihen, ja sitten taas jos mietitään junioreissa, nämä on superhienoja hetkiä, ja se, että saa mahdollisuuden pelata vaikka mitallista, niin ne on supermakeita matseja, ja sitten taas aina tulee itselle mieleen myös se, että kun puhutaan oppimisesta pelaa panospelejä, niin aika harvassa paikassa sä kuitenkaan pääset sitten pelaamaan yksittäistä matsia, missä pelataan sitten yksi peli, ja siinä ratkaistaan sitten se mitalli, niin nämä on myös oppipaikkoja niin kuin monille pelureille, jos ei niitä ole takana vielä hirveän montaa, niin sinänsä pronssipelistä voi olla puolesta ja vastaan ja pystyy itsekin perustelemaan molempia. Joo, ja varmasti jälkeenpäin nokialaisille jäi tosi hyvä fiilis siitä, ja Henri Johansson sai vielä viimeisen pelinsä siinä, ja sai tehdä onnistui tekemään maalinkin siinä pronssiottelussa, niin oli se varmasti hieno päätös lopulta kuitenkin, vaikka sitä olikin turhauttavaa varmasti odotella, niin se on. Kyllä. No mites sen jälkeen, niin kuin sanoit, että totta kai iloisempi fiilis oli lähteä siitä sitten pronssin kanssa
kun kausi päättyy ja varmaan jotain aikaa siinä viette kimpassa, niin millainen fiilis ollut sen jälkeen joukkueessa tai itselläsi ylipäätänsä, että saitte pronssisen mitallin, mutta se ei varmaan sitä täysin niin kuin lohduta siihen nähdä, mitkä tavoitteet oli. Niin mitä, niin kuin fiiliksiä on ollut nyt, kun on vähän saanut purettua, että viimeksi me ei saatu susta irti muuta kuin se alihenki ja ensimmäinen pettymys, mutta nyt kun olet vähän saanut jo perspektiiviä kauteen, niin mitä ajatuksia? No siis, jos rehellisiä ollaan, niin no totta kai hyvin pettynyt ensinnäkin kauteen, että ei niin kuin päästy omalle huipputasolle oikein missään vaiheessa. Ehkä Cupin finaaliviikonloppu ja siinä muutamat pelit ennen sitä, niin siinä oli niin kuin ihan hyvä pätkä, mutta ei sellaista niin kuin oikeasti hyvää jaksoa edes oikein koko kauden aikana saatu. Ja koen, että meillä se ei ole nyt yksi välieräsarja tai yksi kutospeli tai yksi Kovasen kaatuminen ja vastahyökkäys siitä tai yksi jäähy siinä, että ne niin kuin ei ole se tavallaan, että mihin pitää kiinnittää huomiota, vaan kyllä se on tuo niin kuin kauden läpivienti ja ihan ylipäätänsä se koko tekemisen meininki, niin siihen täytyy kyllä nyt niin kuin ottaa iso oppi tästä kaudesta matkaa. Kyllä. Ootko kerännyt niin pitkälle menee ja pohtimaan jotain isompaa syytä tai sieltä jo viime kauden alusta tai kesätreeneistä tai jostain muusta tietyllä tavalla sitä teidän meininkiä, että mistä se voi niinku kiikastaa, että ei ehkä löytynyt, että taustalla kuitenkin on se, että teillä oli viime vuonna jo lähellä, hävisitte seiskauttelussa sitten Tepsille niin katkerasti jatkoilla ja sen jälkeen tähän kauteen teillä oli niinku tälleen faninäkökulmasta aika magea tilanne, että olette olleet jo siellä lähellä ja teillä ei ole mitään muuta kuin mestaruus, niin koetko, että siellä on saattanut olla sellaista niin kuin tiettyä joko pusertamista ja odotettu vaan sitä kevättä, tai sitten myös osittain sitä, että niin kuin luotetaan siihen, että annetaan kausi, joka mennä ja kyllä me sytytään niin kuin playereihin. Osaatko tällaista pohdintaa tehdä? No joo, vähän täytyy sanoa se alku, että mä muistan sen, kun kesäkuussa aloittiin sitten reenaa, oliko se nyt toukokuun ihan loppua vai kesäkuun alkua, mutta jotain siinä mailla alkoi niin joukkueen reenit sitten taas pyörii, niin muistan, että se eka kuukauden pätkä oli niin kuin aivan loistavaa tekemistä, että oli sellainen fiilis, että miten niin kuin, että nyt on oikeasti nälkäinen ryhmä, että täällä niin kuin on aivan loistava juttu ja se olikin hyvää tekemistä. Mutta sitten ehkä vähän, niin kun nämä on niin pieniä juttuja, nämä on ihan niin kuin 1 tai 2% niin kuin tavallaan sitä niin kuin herpaantumista, niin sitten siellä varmaan vähän varmaan on joukkueessa ollut sitä ajatusta, että tavallaan sitten kun ne kevään pelit alkaa, niin sitten me niin kuin lähdetään iskeä, että se niin kuin peruskausi ja se niin kuin pelin rakentaminen ja se niin kuin ehkä sitten jää vähän vaiheeseen, jos joku syy täytyy etsiä. Joo, kyllä. Ja tässä just niin kun miettii itse taaksepäin tai yrittää peilaa vastaaviin tilanteisiin, niin teillä oli niin kiikun kaaku ja kuitenkin niin kuin tuloksellisesti olitte siellä niin kuin kärkipaikoilla ja nytkin pääsitte lähelle niin kuin, finaalipaikkaa ja muuta, mutta just että se on pieni heilahtelu, niin on vaikea sanoa, sit jos vertaa taas niin kuin, viime kauden klassikkiin, niin se voi sanoa sieltä tietyllä tavalla muistikuvia, mutta sitten kun tuntee jätkät ja näki hallilla ja se kevät alkoi siinä, niin näki vaan, että nyt on, niin kuin, on vaan haastavaa, että siinä oli selkeämpi niin kuin näki, että nyt on vaan jätkillä ei niin kuin riitä akut olla tässä mukana ja kyllä, oli liian repaleinen kausi, että sen niin kuin näki jo siinä, että sitten oli helpompi sanoa, että nyt on vaan tietyllä tavalla ulos puhallus vielä, kun siis loppu viime kaudella, niin on vaikeaa aina ehkä löytää syitä, mutta onko Nissellä tuohon niin kuin omasta näkökulmasta tai naapuriseuraa, kun olet seurannut ajatuksia? Niin, hankala sanoa. Niin, ehkä onhan, no siinä voi olla sitä, mitä mekin ollaan koettu, että kyllähän Nokia on vetänyt monta vuotta tosi isolla niin kuin kuormalla ja kovat tavoitteet ollut koko ajan, että se niin kuin, naru on ollut aika kireellä teillä tuossa nyt monta vuotta, että kyllä siinä niin kuin alkaa myös vähän painamaan se, tai turtumaan siihen, että jos koko ajan vaan niin kuin kiristetään, niin että sekin voi alkaa näkyä ainakin sitten tuossa niin kuin runkosarjassa ja sen läpiviennissä, että se niin kuin menee hankalemmaksi, että ainakin semmoista haastetta meillä on ollut klassikissa monesti. Kyllä. Varmaan ainakin osittain samaa, mutta sitten taas ei ehkä kuitenkaan ihan sitä samaa mittakaavaa, mitä sitten teillä, koska meillä ei kuitenkaan vaikka maajoukkue ei ole tuonut meidän joukkueelle niin isoja rasituksia ja että ehkä mä enemmän näen sitä se on sitä henkistä juttua, mitä meillä sitten, että en usko, että fyysisesti oltiin niin romuna. Niin, mä tarkoitin myös henkistä puolta myös tuossa, Naru. Kyllä.
Juu. Kyllä. Ja Yritetään tuossa painaa sitten just koko ajan taas, täysin. niin kuin, että miten kukakin on käsitellyt sitten taas just sen, että alkanut tulee painetta ulkopuolelta, ja te olette sitten taas tienneet tietenkin joukkueena sen, että nyt on niin kuin, olette lyönyt tavoitteet ja kaikki tietää, että se on mahdollista. Ja sitten kun sieltä ollaan oltu lähellä, mutta ei ole ihan päästy, ja taas ollaan oltu lähellä, ihan ei ole päästy, niin se on niin kuin varmasti kuormittaa myös siellä henkisesti isosti, että sen käsittely on varmaan, niin kuin jos itse miettii, niin teillä se isoin juttu, koska taas ollaan samassa tilanteessa, että eihän niin kuin teillä jotain muutoksia osan tietää itsekin, ja osa ei välttämättä vielä julkaistu, mutta ei se joukkue siitä varmaan ainakaan hirveästi tule niin kuin heikkenemään kokonaisuudessaan, ja tavoitteet tulee olla ihan samat ensi kaudellakin, niin nyt alkaa taas sitten se uusi vaihe, että miten te tuosta lähdette eteenpäin, niin siinä onkin sitten mielenkiintoinen lähteä taas sitä matkaa seuraamaan ja tekemään. Kyllä. Tuleeko vielä Joona jotain nostoa KRPn kaudesta vielä mieleen? No eipä siinä kokonaisuudessaan just se, että ei löydetty sitä niinku, oikeastaan omaa juttua tällä kaudella, niin se niinku ehkä se tavallaan kauden closeaus, niin ehkä se on siinä aika lailla. Kyllä. Joo, ehkä sama itsellä, että parhaimmillaanhan teidän niinku peli oli niinku ihan jäätävän siistin näköistä ja sitä, että täällä pitäisi pystyä menemään vaikka kannuun asti, mutta ehkä se tasaisuus sieltä loppujen lopuksi puuttuu ja semmoinen tietty rutiinikin on ihan ehkä löytyi tietyllä tavalla, että olette noin korkealla, vaikka siellä näkee, että se peli on ihan täydellistä, että sekin kertoo, että se yksilötaito oli kuitenkin riittävää. Mutta semmoinen tietty jänne niin. siihen niinku tekemiseen, että jos niinku, kun oli vähän niinku se vaikea, vaikka vähän kolotti jotain paikkaa tai ei ollut muuten vaan ihan se paras pelifiilis, niin sit siinä kohtaa niinku ei ollut vaan riittävän hyvin. Kyllä. Joo, se korkean pelin rutiini tietyllä tavalla ja se tasaisuus sieltä ja sitten vaikeiden hetkien käsittely, niin ehkä se siellä tietyllä tavalla löytyy, mutta siitä opit matkaa ja eteenpäin. Ja tuossa Nisse jo vähän sivuskin, niin hattu päästä Henri Johanssonin uralle siellä pörssejä kohtuullinen määrä, varmaan kohtuumäärä ennätyksiä meidän lajissa tehtynä ja ehkä tiivistetysti itsellä, niin kuin jos pelillisesti miettii, niin kaveri, joka oli aikansa edellä siinä jossain kohtaa, kun mennään tästä taaksepäin, ura kesti sen verran paljon, että nyt puhutaan ehkä niin kuin 10 vuotta taaksepäin, niin oli yksilön semmoinen, joka erottui ja pystyi tekemään asioita, ja sitten ehkä kävi mun mielestä niin, että välttämättä kyseinen peluri ei huonontunut, vaan laji meni massana niin paljon eteenpäin, että sitten ei enää yksilönä erottunut niin paljon, että oli silloin niin kuin poikkeuksellinen yksilö, ja sitten laji meni eteenpäin, ja loppuvuodet tietenkin sitten jo niin vähän tälle kaudelle roolia näin muuttui, mutta sinne kunnia pörsseistä ja kaikista muista asioista muuten kuin en ole kopissa ollut samassa, niin kaveria sen paremmin tunne. Ja samaisessa ottelussa niin Kareisen Miikka Indiansilta myös tuli julki, että lopettaa uransa Inkkareissa ja erässä. Oliko noin 10 vuotta vetänyt kaveri, niin mukava heppu ja sinne urapaketti ja hattu päästä myös sinne suuntaan. Ja Nisse nostaa taas hattua. Nissellä hattu. Kyllä. Joo, välimuistutuksena niin ollaan tosiaan, jos olet äänen kerran, kuuntelet Spotifyssa jossain lenkillä tai muualla, niin ollaan myös YouTubessa, jos haluat naamojen kerran katsoa ja YouTube-katselijoille, niin jos haluat joskus lähteä liikenteeseen ja helpottaa elämääsi, niin ehkä Spotifysta sitten helpompi katsella tätä showta. Muitakin varmaan lopettavia pelaajia noistakin joukkoista ollut, mutta ei ole suoraan julkitiedossa, niin ei lähdetä niitä sitten tässä kohtaa myöskään huutelemaan. Jep. Hyvä. Sitten jatketaan matkaa lähemmäs. Salo huutelee tuolta, nyt en tiedä nauhoittaako, mutta taas voi olla, että onko netti kuuleeko Blackboxin kirjeenvaihtaja? Ai että. Otetaan yhteys Blackboxin kirjeenvaihtaja. Sä oot vaihtanut paikkaa ja joudut ottaa pieni tauko, niin mikä nyt on tilanne? Ihan kuin äänikin olisi vähän muuttunut. Joo, nyt vaihdettiin paikkaamaan tämmönen liikkuva toimittaja. Ollaan täällä katsomon puolella katsomassa, onko jäänyt paikat likaiseksi eiliseltä illalta, mutta täällä on aika puhtaan näköistä, paikat on imuroitu jo nelosfinaaliin. Mitä ei liity mitenkään nettiin? Eli ei ole taaskaan netin kanssa siis, niin. Ei, mä tulin vaan näyttämään teille, miltä täältä näyttää katsomassa. Okay. Katsokaa muuten tulostaululle. Passo on jättänyt tänne eilisen pelin tuloksen niin näkyville. Miten näkyy?
Siellä on Kyllä se 4-3. vähän näkyy. Joo. Joo. Oi. No, mutta on hyvä, että on tämmöinen liikkuva kirjavaihtaja. Seuraavaksi sä voisit käydä tekemään vaikka tuota vippiaitiosta jostain. Mä voin vaihella paikkaa, joo. Niin. Joo. Joo. Tuo salibändimuseo, meikö me sinne? Ei kun meppä siihen, mistä sä eilen otit kädellä vai korkealla mailla oli sen pallon alas, niin voidaan miettiä, että mitä siitä ei tullut jäähyä. Yksi vaihtoehto olisi, Tuomarit on nähnyt. myös, että sä oot siellä kauppakeskuksessa, niin siellä on muutama liike, mistä saa myös nettiyhteyksiä ja toimivia laitteita, niin kävelet niihin tämän jälkeen, kun ollaan nauhoitettu. Hyvä. Joo, se on Hei, miesten finaaleita pelattu. Joo. 2 matsia Joo. Classic, Oilers Classic ottelusarjassa, ja mennään Nissen kautta tunnelmiin, millaiset valmistelut oli henkilökohtaisesti joukkueena. Pääsitte odottaa ensinnäkin vastustajaa, kun Espoossa pelattiin vähän pidempään, sitten oli vastustaja selvillä, niin siinä oli sitten yksi välipäivä ennen kuin alkoi finaalit, niin millaisia fiiliksiä henkilökohtaisesti ja joukkueena? Tuntuuko teillekin, että kausi oli ohi? Ei se ihan siltä tuntu, mutta pitkältä viikko tuntui, että joutui kyllä sillä odottella sitä sunnuntai ekaa finaalia. Mutta tekihän se hyvää, että sai levättyä tuossa ja sai oltua kotona muutaman päivän rauhassa ja paikkoja laitettua kuntoon. Niin oli semmoinen tosi fressi ja hyvä fiilis siihen sunnuntain peliin lähtiessä, että oli niinku tosi kova hinku päästä pelaamaan. Millaisia ajatuksia teittekö vielä toimenpiteitä sen jälkeen, kun vastustaja selvisi, vai olitteko valmistautunut etukäteen jo vähän niin kuin, että kumpaankin joukkueeseen? Miten toi valmistelu meni niiden suhteen? Ei oltu valmistauduttu vielä ennen kuin oli vastus selvillä, että siinä lauantaina sitten käytiin läpi vastustajaa ja Oilersia ja siinä niin kuin ehdittiin pikkasen pureutumaan siihen. Eli coachitiimi teki pelin aikana siellä klippejä molemmista jengeistä ja sitten vähän yön sitten voittajajoukkueesta lopulliset kasaan tälleen perinteisesti. Ja pelaajat sai sitten valmistaa. Hei, Game 7 me katsottiin porukalla. Game 7 katsottiin perjantaina porukalla ja meillä oli ruokaa siinä ja niin siinä vähän sitten saatiin myös vähän fiilistä, että millaista peliä siellä pelataan. Askartelitteko mitään? Kumman maalle tuuletettiin enemmän? Oikein hyvä kysymys. Ei askareltu. Eli se jäi nyt siihen vaan ennen playereita. Mites tuuletukset? Joo, se oli vain ennen. Joo. Oli vain ennen. Kyllä. Joona kysyy, että mitä Tuuletitteko kumman maalle? Mitä? Tuuletettiinko maaleja? Niin, Oilersissa vai Indiassa? Ei me kyllä tuuleteltu. Me oltiin vähän epävarmoja ja sitten kumpaa me toivotaan. Mihin herra kirjanvaihtaja nyt ja matkalla? No, täällä vähän seikkailee. Sä oot uskomaton jätkä kyllä. Kova luotto omaan nettiin, kun pystyt liikkuva siellä. Liikkuva podcastaja. Yes. Hei, mennään ensimmäiseen peliin ja niin, vähän niin kuin viimeksi ennakoitiin jo, niin Klassikille ehkä pienoinen etu siinä, että Espoon-sarja ratkaisi vasta sitten perjantaina ja siinä oli yksi välipäivä. Ensimmäisestä pelistä niin taisi olla Oilersilta Astala ja Markkola taisi olla sivussa ja sitten pelin aikana Hemerkka ja Suomela myös hyppäsi sivuun erinäköisistä syistä. Siinä poissa oli muuten sitten taisi olla jätkät jalkeilla. Mikä oli ekassa pelissä niissä tunnetila? Miten kuvailisit, millainen oli meininki kentällä? Tunnusteleva. Vähän tunnusteleva oli vielä ekassa pelissä. Ainakin meidän joukkoessa, että vähän, niin kuin, vähän katteltiin, että minkälaista tämä peli on ja näin. Mutta kuitenkin tyytyväinen siihen pelin alkuun, että semmoinen rohkea peli-ilme meillä kyllä oli ja otettiin niin kuin peli haltuun selkeästi ja oltiin niin kuin rohkeita ja aktiivisia siinä meidän pelaamisessa, että se oli hyvä. Ja Tapiolassa oli tietty hyvä meininki siinä, niin sekin auttoi asiaa. Mitäs Joona, ajatuksia ekasta pelistä? Teillä oli toki silloin peli, niin et välttämättä sitä kovalla silmällä katsonut, mutta mitä ajatuksia? Ekasta maalikoa sitten nähtynä ja sitten lopun taistelu ja tokan pelin katoin käytännössä kokonaan, niin kyllä mullekin se
No ekasta pelistä en sen enempää pysty kommentoimaan, mutta edelleen tokassakin mun mielestä oli vielä vähän niin kuin silleen tunnustelevaa ja vähän sellaista jotenkin, että ei vielä niin kuin, ei rokattu ihan vielä siihen malliin, mitä niin kuin varmaan parhaimmillaan sitten niin kuin pystytään, niin ehkä se sitten tuossa kolmospelissä lähtee oikein lentoon. Kyllä. Toki se voi olla, että tämä sopii klassikille, tämä pelityyli niin kuin aika hyvinkin, että nyt on niin kuin voitot tullut molemmista, toki maalin eroja, mutta kyllä niin kuin ainakin tuossa tokassa pelissä niin mun mielestä klassikko oli aika paljon kiellä siinä ja saa tuosta niin kuin vähän rauhallisemmassa pelitemmossa, niin ehkä sitten sen niin kuin on parempia ehkä siinä, mitä sitten Oilersissa. Joo, musta jotenkin tuntuu ehkä niin kuin lähtökohtiin nähden, että jos mä olisin laittanut tämän sarjan puhtaalta pöydältä ja molemmilla olisi kaikki ukot tuoreena, niin tämä lähtisi niin kuin tosi tasaisesta lähtökohdista tämä sarja, jota voisi heittää melkein kummalle vaan niin kuin paperilla melkein. Ehkä toki kokemusetu ja näistä peleistä niin sataa klassikille sitä aika isosti, mutta muuten niin Oilersilla mennyt homma eteenpäin, mutta nyt kun siellä on ollut repaleista ryhmää ja sitten toi 7-peli perjantaina, iso voitto paikallisvastustajasta, varsinkin tuollaisen sarjan jälkeen, että johdat 3-0, kaveri tulee 3-3, sä joudut sitä käsittelemään pari päivää, on henkisesti. Sitten sä voitat sen pelin, peli loppuu perjantai-iltana, sulla on ainoastaan se lauantai-päivä siinä, ja sitten sun pitäisi täräyttää kello 13, ja senkin jälkeen siitä vaan 1 pelipäivä, ja sitten taas peli tiistaina, niin mielestäni siihen nähden tuloksellisesti jopa Oilersilta niin kuin hyvä rimpuilu, ja ajattelinkin, että Klassik käytti tämän paikkansa mun mielestä, mikä piti käyttää, niin ottaa nämä 2 ekaa. Nyt Oilersilla mun mielestä niin kuin isot valmistautuminen, että kun saa edes se pari päivää siinä, niin miten tulee tuohon perjantaille täräyttää sitten uusin eväin, niin siinä niiden iskun paikkaa ja kääntää, ja sitten tämä sarja lähtee ehkä niin uudestaan käyntiin, niin tolleen ajattelen ehkä niin kuin henkisessä tilassa tätä hommaa. Joo, ja nämä on hauskoja nämä sarjat just silleen, että nyt Klassik johtaa 2-0, ja se niin näyttää nyt silleen, että Klassik on niin tosi vahvasti niskan päällä, mutta sitten tuosta seuraava peli Tapiolassa, ja Oilers voittaakin sen, ja saa hyvä fiiliksi, ja sarja 2-1, sitten mennään Blackboxiin, ja niin tulee joku pomppu tai joku, ja Oilers voittaa sen, niin sitten ollaan taas ihan siinä tilanteessa, että niin se sarja on kääntynytkin Oilersille, niin nämä on tosi, niin kuin vaikka puhutaankin kokonaisista peleistä, mutta nämä nopeasti kääntyy nämä voimasuhteet sarjossa. Ehdottomasti. Mennään vielä takaisin ykköspeliin, niin siellä kun katseltiin. Niin se ei puhu mitään. Ei se kommentoi mitään. Mutta kommentoi vähän ehkä seuraavaan, niin lämäsit maalin Vaparista tuossa ekassa pelissä. Joo. Ja meni jopa ilmassa jopa maaliin asti sun lämäri, mutta hylättiin. Oliko fat pipe kädessä? Hylättiin. Miten kommentoit? Mikä on syy? No, tilannehan meni niin, että me tultiin vaihosta kentälle ja sitten Vilkki näytti sitä vaparipaikkaa ja sitten mä kävelin siihen hänen luokseen ja olin mielestäni siinä paikalla, mihin hän suunnilleen näytti ja sitten hän ottikin sen sormen jo pois, että no niin, että se vähän niin kuin eleellään hyväksyi sen paikan mulle ja sitten mä aloin katselemaan, että mihin mä tämän pallon tästä laittaisin. Sitten mä näin, että kukaan ei peitä mua, niin sitten tuli jostain tuli käsky lämätä siitä vaikka mun todennäköisyys tehdä maali on siitä 1%, niin sitten se helähti sinne ja sitten koko Tapiola niin kuin hiljeni siitä. Siis kaikki oli ihan hiljaa, kun se pallo meni sinne maaliin. Meidän vaihtopenkkikin oli vaan niin kuin, tuntui, että kaikki oli hiljaa ja sitten mä vaan tuuletin. Ja sitten Pätkäsköhän sulla nettiyhteys siinä kohtaa ja sitten botti alkoi veti lämmölle siitä. Se oli tekoäly. Oli tekoäly. Joo. Joo. Niin kaikki sitten, hiljeni? Siis joo, jotenkin ihan hiljasta, kun hallissa oli sen sekunnin 2. Ja sitten Vilkki viheltää ja hylkää sen maalin. Aika mielenkiintoinen. Mutta mä en olisi kyllä hylännyt, täytyy sanoa. Mun mielestä se oli, niin kun, jos miettii niin kun sitä peliä, mitä tässä pelataan, eli salibändyä, niin kyllä ne aika usein ne niin vaparit ei nyt ole niin millilleen siitä. Niin ei se nyt mun mielestä nyt niin kaukana ollut siitä paikasta, mihin se Vilkki osoittaa siinä tilanteessa. Niin joo, niin syy oli, että se oli väärästä paikasta. Että se oli varmaan sitten muutaman sentin, koska niin. Ja ainakin tuossa kakkospelissä sit sai kyllä antaa vapareita ihan mistä halusi. Ja sitten mulla jäi semmoinen olo, että vaikka jos mä olisin laukannut ohi sen mun vedon tai syöttänyt vaan pakille viivaan, niin sitten Joo, ihan sata varmasti. Mutta kyllähän toi ärsyttää, kun säkin, että pörssimiehiä nykyään, niin viedään maali pois. Niin onneksi ei lamautunut siihen sitten. Joo, todellakin siis. Meni ihan ja näytti yllättävän maku koko kauteen. Näytti yllättävän kovalta. Saattoi olla jopa yli sun ennätyksen se 69 kilsaa tunnissa sun lämärin.
yllättävän kova oli. Ja mutta oli mielenkiintoinen tilanne se, mitä itse katoin sen siinä kooste-videolla, niin siinähän se tulee sillain, en ruvennut perkaa sitä otteluvideolta sitten sitä tilannetta, mistä olisi ehkä nähnyt vielä tarkemmin sen tulkinnan, mutta siinä näytti, että mun mielestä kans sä olit aika lähellä siinä ja pallo oli suht paikoillaan ja se oli niinku rauhallinen tilanne, että sä et tullut niinku juoksevasta tilanteesta ja painanut siitä sitä palloa maaliin, milloin sä saisit ehkä siitä isomman edun, niin mutta tämähän oli harvinaista kyllä yksittäistä tilannetta, niin Vilkkihan oli kommentoinut sitten tuolla pääkallossa asiaa, niin siellä perattu niin kunnia siitä ja hänellä oli siihen oma tulkintansa ja näkemyksensä ja siitä kreditit, että teki päätöksen ja seisoo sen takana. Nähdään sellaisia asioita, mistä voi keskustella ja vääntää, mutta se tilanne oli semmoinen. Mennään vielä ekasta pelistä sitten vielä tuohon, Joona taisi vähän ehkä sivutakin, niin siinä pelin lopussa tuli sitten pieni härdelli siinä maalin edessä ja ne, jotka ei ole tilannetta kattonut, niin Toriseva saa pallon. Kainulainen tulee Rasmus tielle tai ei tuu, Toriseva kaatuu, kohtuu mielenkiintoisesti ja pyörii, sen jälkeen tulee, en muista kuka tulee siihen tilanteeseen, sitten tulee seuraava. Ja sitten mä ihmettelen vielä, niin onko sulla niissä joku järjestyksenvalvojakortti, mutta sä tulit sieltä vielä jostain takavasemmalta, niin sä tulit vielä rauhoittelemaan Justus Kainulaista siihen tilanteeseen. Niin... Nettipätkäs ja tekoäly otti vallan. On se kiva aina mennä vähän sinne mukaan. On se. Vähän mukaan. Mun täytyy sanoa, että sen tilanteen kun katsoin, Sikkinen oli kentällä ja hän peitti sen vedon siinä ja sitten siinä niin kuin vähän jotain ja makoilee siihen, niin mä tiesin, että Sikkinen ei pelaa seuraavaa peliä, koska se ei ollut mukana niissä talkoissa, koska jos se olisi terve, niin olisi muuten pommin varmasti talkoissa mukana, niin sen tiesi, että ei pelaa seuraavassa pelissä. Kyllä, joo siinäkin niin kans otti ison peiton ja taisi ottaa tuossa pelissäkin aika monta peittoa. Sikkinen. Peittikö sen vikavedon? Vai oliko se epäonnistunut veto? Turhaa yritti peittää, meni ohi se veto mun mielestä. Niin, sitä just. Kysyin siltä tästä tilanteesta, mutta tosiaan ei pelannut sitten tokassa pelissä liittyy tuohon tilanteeseen tai ei, ja katsotaan mikä on herran kunto sitten jatkopeleissä, mutta joo, olihan siinä, niin kuin Toriseva itsekin kommentoi tässä sit hiljattain medialle, tämäkin taisi olla pääkalloon, niin kreditoidaan oikein, niin että olisi voinut ehkä jättää pyörähdystä vähän vähemmälle siinä kohtaa, että, mutta Toriseva tunne pelaaja tietyllä tavalla veskarina ja ollut näitä tilanteita joskus aikaisemminkin ja vastaavia ja on niissä onnistunut hillitsemään ja on ehkä semmoinen kaveri, mitä itsekin oppinut tuntea, että se tarvii sen tietynlaisen terrierin sinne sisälle, että se on myös parhaimmillaan maalissa, mutta on joutunut ja tehnyt paljon töitä sen eteen, että myös keskittyy siihen peliin, eikä sitten kun tulee toi, niin kuin, että pilli on viheltänyt, niin sen jälkeen on vielä se tunneryöppy ja tuossa ehkä sitten tuli ehkä yksi pyörähdys liikaa, mutta kunnia siitä, että pystyi pyörähtämään, itse olisin loukkaantunut, jos olisin lähtenyt tuollaista pyörähdystä tässä yrittämään, niin olisi käynyt pahasti. Mutta Torisevasta se, että sitten taas tämä terrieri, niin tuossa tokassa pelissä he niin kuin näki, että kaveri on muuten innissä nyt, ja sitten kun tuli se ensimmäinen maali omiin, niin vitsi naudatti kotisohvalle, kun se alkoi käymään niin hiilenä, mutta siitä niin näkee sen, että se on niin kuin, silloin on peli päällä, kun niin kuin, tavallaan tolleen niin alkaa käymään noin hiilenä, ja just mitä niin kuin, Lassia vähän tuntee, niin se on just tollainen äijä, että se tarvii niin kuin tonne, että sit se vielä, että se keskittyy niin kuin siihen peliin, eikä noihin niin kuin pyörähtelyihin, niin silloin kyllä kaveri on ytimessä. Kyllä. Ja ehkä siitä pitää sanoa, kun aina puhuttu ja nostettu esiin Rasmus Kainulaista tunnepelaajana, että tulee vähän ylimääräistä ja jälkipeliä, niin tässä mä en ehkä hirveästi siihen Rasmuksen ottaa ehkä askeleen sinne Torisevaan, mutta ei tee mitään kriminaalitoimintaa siihen, että se Toriseva lentää siinä, mutta sen jälkeen niin kun se tilanne jatkui kuitenkin ja kohdistui Rasmukseenkin, niin yllättävän coolisti otti tietyllä tavalla tilanteen ja lähti siitä pois, että ei ainakaan provosoitunut siitä tilanteesta ja sitten se tilanne oli pientä miesten kukkoilua siinä ja sitten se rauhoittui se tilanne siitä sitten ohi. Miehet ja yksi tekoälykukko oli siellä. Pelaajista ehkä semmoinen nosto, niin Matias Veikkola niin viime pudotuspeleissä 9 peliä 15 pörssiä, teki nyt tuohon ekaan peliin kevään ensimmäisen pörssinsä. En tiedä, onko taustalla myös jotain, ja avuthan on muuallakin kuin pörsseissä, et ei ole pelkästään siitä kiinni, mutta tietenkin tuommoinen kaveri vielä niin kuin mahdollisuus nostaa tuolta
tasoa niin kuin pörssienkin muodossa, niin lähtee ehkä Veikkolallakin tästä sitten vielä isommin playerit lentoon. Semmoisen noteerasin tuossa. Semmoisen sanon vielä tuohon, että on aina vähän paha, kun pakkien niin kuin pisteistä aletaan puhua, että just se, että mä ainakin koen silleen, että niin kuin peruspakkien duuni on tavallaan se, että se peli toimii, ja mun mielestä Veikkolallakin on plussia aika hyvin niin kuin tänä vuonna playereissa, että tavallaan se viisikko on toiminut, niin sitten onko se nyt sitten hänen tehtävänsä alkaa niin kuin nousee sinne maalintekoalueelle hirveästi, että jos se homma niin kuin toimii, niin sitten on vähän kaksipiippunen juttu tavallaan, että joo, on kaveri, joka pystyy tekemään pisteitä, mutta sitten taas jos se homma toimii, niin kyllä mä siitäkin niin antaisin puolustajille aika paljon kredittiä. Niin, kyllä mäkin sen näen, että ei se välttämättä ole huonosti pelannut, vaikka ei ole pisteitä tullut. Että ehkä hänen roolinsa tuossa kentässä on vähän niin kuin kaitsee sitä viisikkoa ja pitää huolta niin kuin omasta päästä enimmäkseen. Kyllä. Ja saada se peli toimimaan. Niin, peli rullaa. Jep. Hyvät nostot, sanotaan, että on aika klassinen ja erittäin loistava niin kuin tukipelaaja tietyllä tavalla, joka nimenomaan taitureiden ympärillä osaa lukea, että milloin ottaa enemmän roolia, milloin ottaa vähemmän roolia periaatteessa pallon kanssa ja tekee sitä tiloja muille, mutta tilastonostona tuommoinen yksittäinen. Kakkospelissä tosiaan sitten oli Sikkinen pois, Markkola pois ja sitten myös kysymysmerkkinen Jesper Lindfors ollut kolmoskentässä ainakin tuossa kakkospelissä, niin yleensä ollut kahdessa pelaavassa, niin joko ihan kokoonpano muutoksia Oilers tehnyt tai sitten sielläkin mahdollisesti jotain vaivaa, mutta jonkun verran tuossa edelleen poissaoloja ja heittelyitä joukkueilla on. Mites niissä se toka peli, Joona olit sanomassa jotain, isken vaan kiinni. Niin, mitä Suomelalle kävi? Oliko nilkka, mikä pyörähti siinä ekassa pelissä? Kun mä ihan jonkun klipin olisin nähnyt, kun ei pelannut tokassa. En tiedä tarkkaan, vasen jalka, että taisi olla vähän kinkutti vaihtoon siinä peliaikana, että en tiedä mikä paikka tarkalleen. Kyllä. Mites Nissen fiilikset tokasta pelistä, tälleen jos tiivistää ulkopuolelta, niin Classic vei paria erää tuloksellisesti, ehkä pelillisestikin Oilers otti sitten kirin, mutta tuli loppujen lopuksi sitten niin kuin maalin päähän, niin miten muuten fiiliksiä sitten tokasta pelistä? Taas hyvä pelin alku, mutta sitten ainakin meidän kentällä oli paljon huolimattomampaa peliä. Oilers sai liikaa niinku helppoja kääntöjä ja vähän semmoisia, meillä tuli irtopalloissa vähän ihmeellisiä pomppuja omia, et ei oltu niinku huolellisia niissä niinku tuossa kakkospelissä, et ei voi kyllä olla yhtään tyytyväinen, että oltaisiin kyllä voitu hävitä toi peli ihan hyvin mun mielestä, että Toriseva piti meidät siinä kuitenkin sit pelissä ja johdossa. Ja varsinkin toi viimeinen erä, niin se oli niin kuin kaikista huolimattominta peliä. Ja toki Oilers tunnetaan suoraviivaisena joukkueena, mutta tuohon kolmanteen erään tuli siitä vielä asteen suoraviivaisempi, että se tuli vähän. Ei oltu valmiita siihen, että kuinka suoraviivaisesti pystyy sählyä pelaamaan. Että Oilers tuli kyllä isolla hengellä siihen viimeiseen erään. Ja sitten on vielä joukkoja, missä se suoraviivaisuus ei ehkä sitä, että roimitaan ihan sieltä täältä tuolta vaan niin kuin, ja toivotaan palloa, vaan siellä on aika laadukasta laukojaa kuitenkin pääosin. Niin sitten parhaimmillaan se suoraviivaisuus voi olla aika tulivoimasta heidän osaltaan. Tuleeko Joonalta mieleen kakkospelistä vielä jotain vai? No tulee. Mun mielestä Vilkki paikkasi tätä näin tekoälyn tekemään maalia sitten siinä lopussa, kun siinä Oilersilla on, olisiko siinä nyt muutama sekunti jäljellä sieltä laidasta vapari ja sitten mun mielestä Justus Kainulainen heittää lättyä sieltä ja Astala on lyömässä sisään. Toki siinä oli peitto mun mielestä Akolalle hyvin tilanteessa, mutta sieltä se tekoäly otti taas vallan Salolla, katkesi netti ja otti korkealla mailalla haltuun ja lähti karkuun tätä tilannetta siinä, kun muut lähti tuulettaa, niin Salo lähti jonnekin sinne vaihtopenkeille tälleen näin, että ei vaan saa jäähyä. Niin laidan hyvin onnistui siinä. niin, ei löytänyt tuomarit enää syyllistä, niin ei pystynyt antaa jäähyä. Niin Classic voitti sitten peliä. Joo. Nyt on sitten 1-1 nämä. Joo, siinä pääsi pälkähästä, näin se toimii se jos joskus viedään jotain, niin joskus sitten saa. Just näin. Joo, siinä vähän refleksillä tuli vähän osu tuohon
korkealle mailalle varmaan tuohon yläkäden kohdille niin pallo. Mutta veikkaan, että ne ei nähnyt kumpikaan tuomari sitä. Mä veikkaan myös, koska ei ollut mitään reagointia. Niin, Joo. ne oli huonossa kulmassa siihen, että ne ei nähnyt mihin osui. Kyllä. Jep. Eli ottelusarja 2-0 Klassikille ja perjantaina sitten pelit jatkuu. Ja lyhyesti kiinni vielä, että pari seuraavaa peliä pelataan vielä normihalleissa ja sitten mennään jäähalleihin ja pelataan toisten kaupungeissa Kaksi Helsingissä. Niin Jep. onko noista Ja jotain Hakametsassa. ajatuksia, mielipiteitä? Varmaan Niko voi kommentoida. Mielipiteitä. Onhan toi urheilun niin kuin arvoihin vähän erikoinen keissi, että me pelataan Helsingissä kotipeliä ja Oilers mahdollisesti sitten Hakametsässä. Mutta eipä mun tehtävä ole tässä nyt sitä kyllä niin kuin hirveästi pyöritellä, että mä asennoidun nyt siihen, että mennään niillä, mitä laitetaan, että katsotaan sitten kauden jälkeen niin omia kommentteja, mielipiteitä tarkemmin tästä asiasta. Joo, mä luulen kanssa, että siellä ehkä taustoilla sitten on niin kuin sattuu ja tapahtuu ja kuuluu itsekin jotain sieltä täältä, että ei kaikki ehkä on niin kuin välttämättä ollut samaa mieltä ja ymmärrän sen täysin ja näin poispäin, mutta ehkä ne tulee sitten myöhemmin, jos tulee ja esille, mutta mielenkiintoinen tilanne aikaisemminkin näitä ollut, että löytyykö riittävän isoja halleja ja muita. Et ainoa tuli mieleen, kun mekin ollaan pohdittu sitä superfinaalia, niin mä en ole tätä mun ajatusta ihan loppuun asti vielä pähkäillyt, miten tämä toimisi, mutta tämmöinen yhdistelmä sarjaa ja superfinaaliin, niin 4 ekaa peliä finaalisarjassa, mentäisiin tällä ihan normi, eli molemmat joukkueet pelaa omissa halleissa kotipelit, ja 3 vikaa peliä, niin liitto järjestää niin ihan karmeat karnevaalit, jossa niin kuin ennalta päätetyssä jäähallissa on se Nordista tai joskus joku Raumahalli tai joku muu, ja siellä on aina fasiliteetit kunnossa, ja sinne taas tapahtumaa ja ehkä myyty lippuja tai seuraa ja muita, niin silloin ei tulisi tätä kaupunkien hallivaraussäätöä tai järjestelyä pikaisesti. Tässä voi olla aika monta muutakin kulmaa, ja ei toikaan ratkaise sitä, ettei saisi samalla hallilla, mutta tämmöinen heitto. Semisuperfinaali. Mä puolestaan nyt semmoisen, että mä lähden nyt katsoa Sveitsin superfinaalia ensi viikonloppuna. Niin mä voin tulla sitten sieltä uuden mielipiteen kanssa, että onko se hyvä vai ei. Reporteri lähtee siellä. Juuri näin, reporteri Otas lähtee. vähän jotain videoa. Sun nettiyhteyden ja puhelimen messiin. Joo. Otapa nyt plussat ja miinukset superfinaalista sitten. Otetaan. Joo. Hyvä. Sarja jatkuu tosiaan perjantaina ja palataan sitten ensi viikolla, riippuen vähän mikä on tilanne. Voi olla, että mestari on servillä tai sarja on kesken ja sen mukaan myös tehdään varmaan jakso. Katsotaan, tarvitaanko tässä välissä tehdä sitten joku jakso, reagoidaan siihen tarvittaessa. Nyt mennään kuulijakysymyksiin. Kiitokset paljon kysymyksistä kaikille ja voi laittaa kaikkiin kanavia pitkin. Ensisijainen toive on sentterit Instagramin kautta. Ottakaa se seurantaan, niin sinne tulee eniten noita meidän klippejä ja reelsejä ja muita, niin hienoa, kun sinne on jengi seurannut ja toki meidän omatkin somet, ensisijaisesti Joonan ja Nison kannattaa ottaa seurantaan, näette mitä urheilija-arjessa tapahtuu, nimellä löytyy. Ja Nisolta tulisi tavaraa sinne useammin, mutta netti välillä pätkii, niin ei se ole niin usein laitettu sinne storeja. Otetaan muutama kuulijakysymys. Minkä lajin huippu olisit, jos ei säbä, kysyy nimimerkillä Coachy. Joona. No kaikki mut tuntevat tietää sen, että kyllä mä olisin jalkapallossa. Siinä jossain, ehkä ei ihan keskikentällä, siitä pikkasen alemmas laittaisin itteni, niin olisin kyllä huippuja. Muistan joskus meillä oli joku tällainen, no voin mä nyt tämän kertoa, palaveri oli Näädissä joskus, se oli vähän tämmöinen niin kuin tulen arka ja siinä vähän heitettiin, tai niin kuin oli tämmöinen aika tiukka sanainen, niin sitten mä sanoin jotain, että mä lähden johonkin Fudiksen keskikentälle, jos tämä toiminta on tällaista, niin mä lähden pelaa sinne. Muistin, olisiko kova selvää Laaksolle tai joskus sanonut, kun puhuttiin jostain harjoittelusta. Niin kyllä mä siellä Fudiksen keskikentän vähän alapuolella, niin varmaan olisi aika elementissä. Niissä. Musta olisi tullut varmaan Kabaddin pelaaja. Tiedätkö, mitä Kabaddi on? Tiedän. Se on tuo Intian suunnalla suosittu urheilulaji. Siinä ne säännöt meni. Se on jotenkin niin, että siinä joku huutaa sitä Kabaddia niin kauan. Yksi sitoo sitotaanko siinä silmiin, en ole varma, mutta yksi pidättää henkeensä ja pitää
niin kuin hokea koko ajan ja samalla juosta karkuun muita. Ja sitä pitää jatkaa niin kauan ja siis seurataan sitä. Pitää päästä. Joo, se on hyvin mielenkiintoinen laji. Joo, se on ihan, voi live-tuloksista seurata noita tuloksia. Se on ihan ammattilaissarja tuolla Aasiassa. Mä olisin siellä, jos sen pelaisi. Noniin. Mulla menisi varmaan biljardi snooker-osastolle, niin sitä tuli jossain kohtaa hakattua ja hieno laji ja monta muutakin, missä haluaisin olla, mutta toinen tosiaan ehkä semmoinen. Sitähän voisi vielä vaikka tässä rupea tosissaan läiskimään, mutta ja tennis olisi semmoinen, missä mä haluaisin olla, mutta ehkä vähän rajua leikkiä. Se olisi hieno. Ei riitä. Mutta jalkapallossa riittäisi. No ei kyllä riittäisi sulla. No niin, mennään seuraavaan kysymykseen. Allukka kysyi tämmöistä. Onko Salinin maila jopa suurempi näin keväisin kuin kylmällä talvikaudella? Aika hyvin ainakin maaleja tehnyt. Jos miettii niin kuin nyt, niin kyllä tässä finaalisarjassa niin on tehnyt maaleja. Niin, mä luulen, että tässä kysymyksessä varmaan viitataan niin kuin kevät vireeseen ainakin. Tulkitse sen näin. Ja kun katsoo Salinin... Keväisin riistää niitä palloja jotenkin, ulottuu pidemmälle kyllä. Jotenkin se on vetreämmässä kunnossa keväisin kyllä. On, ja jos miettii niin kuin silloin, just vaikka silloin kun me pelattiin, sentterit aloitettiin tekemään ja pelattiin se ensimmäinen peli, niin ei silloin niin kuin just nämä riistot ei ollut niin, että tuntuu, että vaikka siinä alimpana kun piti palloa ja Salin tuli karvaaminen, niin ei se maila niin kuin pituus ei ihan riittänyt siihen, mutta nyt sitten taas niin on kyllä on ottanut riistoja ja on tosi vetreässä kunnossa kyllä. Kyllä, on. Kyllä, ja tilastot puoltaa... Kova viimeistelee myös. Tilastot puoltaa myös tänä keväänä ja muutenkin, että niin on suurempi tai parempi mailla käytössä, koska on niitä kavereita, joilla piste keskiarvo on aika jäätävä, vaikka avut on myös niin kuin kahteen suuntaan kaverilla. Ja se pitää sanoa, että en tiedä, onko aikaisemmin sanonut, mutta yleensä ne, ketkä Salinin kentässä... Reporteri, missä sä oot? Sori, kamera käännä. No niin, ketkä Salinin kanssa pelaa on siis keväällä tai talvella tai ihan milloin vaan, niin yleensä onnistuvat, niin kertoo myös Emeli Salinista. Kyllä se. Kyllä. Hei, kiitokset kysymyksistä. Laittakaa tulee lisää. Tässä kohtaa mennään näillä ja muut on tallessa ja kaikki me luetaan ja otetaan talteen ja pyritään vastailemaan. Osaan kysymyksistä taas vastaukset tuli tuolla peliosuuksissa. Moni kyseli noihin peleihin liittyviä kysymyksiä ja nyt saatiin Nisseltä finaalitunnelmia ja Joonalta pronssiajatuksia. Tuleeko herralta vielä loppusanoja? Ei ole vielä, en ole vielä päässyt asiantuntijalle ja ihan päässyt niin tarkasti pelejä seuraamaan, mutta kyllä nyt seuraavat pelit katsotaan tosi tarkalla kammalla ja katsotaan, että kuka onko se tekoäly vai Salo Askissa. Niin, sun piti antaa mulle niinku jotain rapaa ja palautetta. Niin miten mä voin kehittyä, jos mä en saa sulta nyt tätä? Niinku no niin, ensi jaksoa, säästellä ensi jaksoa. Niin. Älä ainakaan ota korkeat mailoja loppuun. Joo, mä yritän välttää niitä. Hyvä. Joo. Että mä en aina tuu selviin. Niin. Pikaisen analyysin perusteella, niin tämä jakso menee senttereiden kaikkien aikojen jaksolistauksessa niin top 10 jaksojen joukkoon. Wow. Juhlajakso melkein. Jep. Wow. Mä sanoisin, että tämä on niinku semmoinen top 5 Taipale-saarella. Että ei niinku ihan, tässä oli kuitenkin vielä sarja kesken, niissä sitä ihan saatu ne kaikkea ulos. Reporteri oli aina vähän siellä ja täällä. Niin, vaikka että ensi viikolla tärähtää oikein kunnolla. Hyvä. Kiitos, Ellurei. Nähdään. Moi. Kiitos. Morjes.